No niin, hyvää iltaa. Tervetuloa Satakunnan museon kevään luentoja seuraamaan. Tämähän on meidän tämän kevätpuolen ensimmäinen luento. Ja nyt kevään aikana luentosarja käsittelee esihistoriaa. Siitä onkin jo jokunen vuosi aikaa, kun meillä on viimeksi ollut useampia esihistoriaa koskettavia luentoja. Ja tosi mukavaa, että me on nyt saatu hyvin kattavasti eri puolilta Satakuntaa ja myöskin tämmöisiä eri aikaa käsitteleviä luentoja koottua tähän kevääseen. Ja monet teistä kyllä mun tuntee ja mä näen paljon tuttuja kasvoja, mutta mä olen Koivisto Leena eli museon arkeologi. Karita, joka näitä museoluentoja yleensä emännöi, niin hänellä on nyt vapaa-iltoja, että mä arkeologina hoidan nyt sitten nämä esihistorialliset luennot. Ja tosiaan tervetuloa myöskin meidän striimauksen seuraajat, eli tosiaan tämäkin luento striimataan, niin kuin nämä kevään melkein kaikki luennot striimataan suorana, ja näitä voisit myös myöhemmin vielä katsoa sieltä YouTubesta, että nämä jäävät sinne sitten katsottavaksi. Ja sen vuoksi sitten, kun tämä striimaus on käynnissä, niin pyydän, että sitten kun jollekin tulee joku kysymys, meillä on varmaan nytkin esityksen lopussa sit aikaa kysymyksillä, mutta jos kesken esityksen tulee ihan joku semmoinen kysymys, että just täytyy saada se sanottua, niin viittokaa sitten, niin kiikutetaan sitten tätä mikrofonia, jotta tuolla striimauksen takanakin olevat ja ne sen katselijat sitten kuulisivat kysymykset ja vastaukset. Seuraava luento meillä on sitten kahden viikon päästä ja silloin ollaan sitten kuulemassa Köyliön kirkkovainajista. Teillä on varmaan monilla tämä meidän esite, mistä nämä luennot löytyvät. En niistä nyt sitten sen enempää niistä tulevista sano, mutta suunnilleen taisi olla niin, että kahden viikon välein tässä näitä luentoja on. Ja tänään me tosiaan kuullaan tutkimuksista Raumalla, Rauman fransiskaanin luostarin tutkimuksista, jotka tapahtuivat 2017 syksyllä. Ja niistä meillä on kertomassa Maija Helamaa, joka itsekin on raumalainen, syntyjänsä niin kuin minäkin. Ja Maija on Muuritutkimus Oy:llä töissä ja Muuritutkimus Oy nämä tutkimukset myös siellä Raumalla toteutti ja sen verran sanon, että Maijan suuri työ nyt on ollut Turun torin kaivaukset. Maija on nimenomaan johtanut Turun toriparkin kaivauksia siellä Turun kauppatorilla koko, melkein voi sanoa, että koko viime kesän, ja mä kyllä todella arvostan nuorta naista, joka on semmoisen homman vetänyt. Mä toivon, että me kuullaan vielä sitten täällä meilläkin. Siellähän on kenttätyöt vasta oikeastaan tämän vuoden puolella tammikuussa tässä vaiheessa ainakin tulleet päätökseen. Kyllä. Ja jälkityöt ovat vasta alkaneet. Mut siitä sitten ehkä kuullaan tuonnempana, mutta nyt matkataan sitten Raumalle. Kiitos Leena. Sen verran tietysti suomalaisena pitää ottaa vähän takaisin, että en ihan yksin johtanut niitä kaivauksia, vaan Muuritutkimus Oy:n toimitusjohtajan Kari Uotilan kanssa niitä siellä yhdessä vedettiin vähän vuoroaikoinakin. Hyvää iltaa ja tervetuloa kanssani matkalle keskiaikaan Raumalle. Itse asiassa hän esihistoriassa olla, mutta arkeologisessa tutkimuksessa keskiajalla. Rauman fransiskaaniluostarista on nykyään maan päällä näkyvissä oleva osa ainoa tämä Rauman Pyhän Ristin kirkko, joka nykyään on siis Rauman kaupungin seurakunnan tai siis seurakunnan käytössä. Ja tällä hetkellä Rauman ainoa pystyssä oleva keskiaikainen kirkko. Muita näkyviä osia luostarista ei ole, jos ei lasketa tässä kirkon edessä olevaa 1900-luvulla pystytettyä Pyhän Fransiskuksen patsasta. Niinpä otsikkona onkin Kadonneen luostarin jäljillä, ja kohta tässä muutaman dian päästä päästään myöskin siihen asiaan pohtimaan, että onko se itse asiassa koskaan ollut kadonnut ja kuinka pitkälle se on ollut kadonnut. Tietysti se, että on aina tiedetty, että tämä kirkko on fransiskaaniluostarin kirkko, niin on hyvin paljon enemmän kuin jossain päin Eurooppaa olevia luostareita, joista ei välttämättä ole enää jäljellä yhtään mitään.
tämä illan esitelmä perustuu tosiaan näihin meidän pelastuskaivauksiin, jotka meidän firma teki syksyllä 2017. Ihan tämä polku näihin tutkimuksiin oli aika tyypillinen suomalainen arkeologinen tutkimus, eli me ei olla suinkaan valikoitu ja juuri tänne haluttu vartavasten mennä kaivamaan, vaan Rauman kaupunki teki tässä Rauman, missäs meidän hiiri menee, tuolla Rauman luostarin katu menee täällä kirkon pohjoispuolella. Siihen tehtiin putki ja muuta tieuusimistöitä. Ja siihen museovirasto sitten oli määrännyt, että paikalla on suoritettava arkeologista konekaivuun valvontaa, mikä tarkoittaa sitä, että kun koneet siinä pyöri, niin arkeologi oli vieressä. Ja pitkään näyttikin siltä, että siellä vanhat putket ja muut on jo kaikki vanhat kerrostumat ja arkeologiset ilmiöt tuhonneet, mutta sitten syyskuussa 2017 kävi ilmi, että aivan tässä nykyään täällä kirkon ympärillä kulkevan aidan edustalla oli säilynyt arkeologisia kulttuurikerroksia, jotka ensin nyt näytti vain peltomaalta, mutta sitten aika nopeasti huomattiin, että ollaan lähestulkoon suoraan jopa 1600-luvun esineistössä, ja siitä sitten oletettiinkin, että päästään myös taaksepäin aina mahdollisesti 1400-luvulle asti. Niinpä tämä arkeologi seisoo kaivinkoneen vieressä, valvontatyö muuttui sitten tämmöiseksi pelastuskaivaukseksi, eli se oli joka tapauksessa siinä katutöiden edetessä tuhoutumassa se kohta, niin me sitten sen sijaan, että kaivinkone sen olisi siitä muutamassa päivässä raapassut pois, niin meillä oli sitten pieni tiimi kaivamassa noin kuukauden verran siinä noin parin sadan neliömetrin kaivausaluetta. Ja tosiaan nyt keskityn hyvin paljon tähän juuri näiden kaivausten arkeologiseen materiaaliin. Kuten Jeenakin tuossa sanoi, niin oikeastaan sen jälkeen, kun täältä päästiin ja tämänkin kaivauksen raportti on museovirastolle jätetty, niin oma aikani on mennyt aika tiiviisti tuolla Turun torilla. Mieli kyllä niin kuin tekisi koko aika syventyä tähän aiheeseen, ja tällä hetkellä semmoinen niin kuin pieni ajatus on tuolla takaraivossa, että sitten kun aikaa on, niin tästä olisi jo vaikka ihan väitöskirjaksi asti tutkimusta. Mä tulen tässä esittelemään aineistoa, joka arkeologisessa mittakaavassa Suomessa sekä Rauman mittakaavassa, keskiajan arkeologian mittakaavassa, esinetutkimuksen mittakaavassa, luostaritutkimuksen varsinkin mittakaavassa, jopa eurooppalaisessa mittakaavassa keskiaikaisen arkeologian aineistona on hyvin poikkeuksellinen. Ja se herättänyt myös kateutta ainakin ruotsalaisissa kollegoissa tuossa viime syksynä, kun kävin Barcelonassa asti tätä aineistoa esittelemässä. Se, mitä tiedetään Rauman fransiskaaniluostarista kirjallisten lähteiden valossa, on aika niukkaa. Me ei edes tiedetä, että koska se luostari sinne varsinaisesti on perustettu. Meillä on kirjalliset lähteet vuodelta 1400 on lista Ruotsin valtakunnassa olevista luostareista, ja sieltä Raumaa ei vielä mainita. Ja sitten on olemassa vuodelta 1449 testamenttilahjoitus Rauman luostarille. Eli me voidaan haarukoida siihen väliin se luostarin perustamisaika. Ja siihen samaan väliin myöskin sitten osuu tietysti Rauman kaupungin perustaminen, tai se kun Rauma sai kauppaprivilegiot. Eli hyvin näyttää siltä, että siinä 1400-luvun alkupuoliskolla Raumalla on varmasti ollut sitä ennenkin jonkunnäköistä kylää ja asutusta, mutta siinä 1400-luvun ensimmäisellä puoliskolla sinne on tiivistynyt sekä porvaristoa väkeä, niin että sinne on saatu ensin kaupunkioikeudet, ja sitten myös siinä samalla, joko ennen tai jälkeen, mutta siihen samaan syssyyn on sitten myös fransiskaanit perustaneet tämän konventtinsa sinne. Ja nykyään siellä paikalla seisova kirkko on tämänhetkisten arvioiden mukaan vihitty vuonna 1512, eli silloin kun tämä luostari on sinne perustettu, niin ensimmäinen kirkko on ollut joltain osin ainakin varmaan toisen näköinen, aloitettu varmaan vähän pienemmästä kirkosta. Sitten on arvioita tästä
luostarista itsessään, että se on ollut aika pieni. Siellä on ollut mahdollisesti noin 10 munkkiveljeä kerrallaan. Ja sekin on sitten kerrallaankin on sen vähän väliä sanoa, koska nämä fransiskaanimunkithan oli näin niin sanottuja kerjäläisveljejä, vaeltavia veljejä. He on pitänyt ehkä tätä konventtia tai jotain muuta, esimerkiksi Tjökkärin konventtia tai muita luostareita tukipaikkanaan, ja sitten he on tehnyt, kulkeneet ympäri maakuntia ja maaseutuja ja välillä varmaan jossain pitäjässä hoitaneet ihan näitä kirkollisiakin tehtäviä sitten papiston ominaisuudessa. Ja varsinaisten veljien lisäksi luostareissa on yleensä tiedetään olleen erinäköisiä maallikkotyöntekijöitä. Ja varsinkin tämä fransiskaaniluostariverkosto on toiminut myös esimerkiksi pyhinvaeltajien kohteena niin, että tässä voisi puhua enemmänkin semmoisesta liiketaloudellisesta keskuksesta, jossa on tarjottu tietysti päästy ihminen kirkkoon, mutta myös ehkä majapaikkaa, ruokaa. Sitten luostarilla on ollut varmasti jotain omia käsitöitä, jotain valmistettu, mahdollisesti Raumalla muun muassa tehty neuloja myyntiin ja jotain muuta toimintaa, että se luostari on sitten pitänyt itseään, hankkinut myös varoja, saanut tietysti varoja, mutta myös siellä sitten on työskennelty ja pidetty sitä luostaria yllä. Ja näihinkään tämmöisiin kaikkiin kysymyksiin ei nyt ihan tällä meidän aineistolla pystytä vastaamaan, mutta jotain pystytään näkemään, että mitä kaikkea mahdollisesti siellä luostarissa on tehty. Luostarin aika arkeologisesti on ihanan lyhyt, se on noin tasan 100 vuotta. Sen jälkeen, tai siinä 1500-luvun alkupuolella oli uskonpuhdistus, ja kuningas Gustav Vaasa on vuonna 1538 lähettänyt kirjeen, jossa hän on määrännyt tämän luostarin lakkautettavaksi ja määrännyt sitten, että kaikki luostarin omaisuus ja maat kuuluvat tästä lähtien kruunulle. Ja siinä vähän yli vuosikymmen oli ehkä semmoista tyhjää aikaa, mutta 1551 näille todennäköisesti luostarin maille ja näihin rakennuksiin on sitten pistetty pystyyn tänne kuninkaan kartano. Tästä vaiheesta mä en puhu nyt tänään enempää, siitä olisi ihan oma luentonsa mahdollista pitää. Meillä on arkeologista materiaalia myös tästä kuninkaan kartano vaiheesta, mutta se jätetään nyt tänään vähän vähemmälle. Sen verran vaan sanon, että se oli semmoinen kruunun laitos, joka kanssa ylläpiti, sinne pääsi sitten kruununvoudit, piti ehkä majapaikkanaan. Tiedetään, että Juhana Herttuaan hoveinensa matkalla Poriin Turusta niin pysähtynyt myös Raumalla kuninkaan kartanossa ja pitänyt siellä sitten parit päivät lepoa. Ja siinä oli sitten sellainen ongelma tässä kuninkaan kartanon laitoksessa, että sen olisi tarvinnut tuottaa sekä tarvikkeita ja muuta, että se olisi pitänyt itseään yllä, mutta sitten vielä kruunulle ja linnalle lisää maataloustuotteita tai hyödykkeitä. Ja ne eivät olleet sitten loppujen lopuksi niin tuottavia, että ne olisi pitänyt itsensä pystyssä ja sitten vielä kuninkaan hovia pystyssä, niin sitten ne on lakkautettu siinä 1500-luvun lopulle tultaessa. Ja tämä Rauman kuninkaan kartano, eli juuri nyt puhutaan näistä maista, missä myös tämä luostari on ollut, niin sitten on muutettu jollain tavoin kuninkaiseksi hevossiittolaksi, joka sekin sitten loppui 1630-luvulla. Ja sitten näillä aikoina on käynyt sitten niin, että se Rauman toinen kirkko sieltä 1640 paloi ja ruvettiin käyttämään tätä vanhaa fransiskaanikirkkoa kaupungin kirkkona. Ja sitten näitä tiluksia ja maita, mitkä ensin kuului luostarille, sen jälkeen kruunulle, niitä sitten osoitettiin sitten kaupungin seurakunnan pappilan käyttöön. Ja siihen sitten oikeastaan tämän kirkon pohjoispuolisen alueen, joka on nykykartalla, taas meillä on hiirihukasta, tuolla on Pyhäristin kirkko, nykykartalla ollaan täällä pohjoispuolella. 1756 kartalla me nähdään vielä, että täällä on kirkko ja kirkon pohjoispuolella on oikeastaan hyvinkin tyhjää jo tässä. 1700-luvulla pappila on siirtynyt jo tänne vähän lännemmäs.
Eli ei ainakaan ole sit aivan tässä kirkon vieressä enää sijainnut. Ja tämä 1700-luvun kartta kertoo Rauman myös keskiaikaisesta tilanteesta sen, eli siellä menee meidän Raumajoki, se on joki, vaikka kaikki ei sitä usko. Ja sen eteläpuolella on ollut keskiaikainen kaupunki, siinä on sitten meri ollut keskiajalla hyvin paljon lähempänä sitä nykyistä vanhaa Raumaa kuin mitä se nykyään on. Täällä on ollut sitten kaupunginkirkko nykyisen Kalatorin vieressä. Kalatorikin on ollut todennäköisesti keskiaikaisessa siellä tori. Ja sitten käytännössä tämä joki on jakanut niin, että sitten se joen pohjoispuoli keskiajalla on ollut luostarin maita. Että se on ollut ihan erillinen, oma erillinen yksikkönsä. Ja voi ajatella, että oikeastaan kaupunkilaisille ei välttämättä ollut mitään tekemistä tämän luostarin kanssa. Ja luostarilla ei välttämättä hirveästi ole ollut tekemistä kaupunkilaisten kanssa. Eli kaupunkilaisten kirkollinen elämä on ollut omassa kirkossa ja luostari on sitten ollut siellä vieressä. Tietysti varmaan niin, että kaupunkilaisilta luostari on saanut tarvitsemiaan tarpeita ja sitten ehkä kaupunkilaisten saanut luostarista jotain tuotteita. Tässä on myös tämä kartta kertoo hyvin sen, että minkä takia meille oli säilynyt sinne tätä jotain jäänteitä luostarista. Eli se on ollut 1700-luvulla peltona ja tämä alue, mitä me kaivettiin, on vielä 1940-luvulla ollut peltoa. Eli vasta 1940-luvun loppupuolella ruvettiin siihen rakentamaan niitä rakennuksia ja taloja ja asuinalueita, mitä siellä nykyään on. Jos sinne olisi ruvettu rakentamaan aikaisemmin, niin siellä olisi varmaan vielä vähemmän ollut säilyneenä, mitä siellä sitten nyt oli. Me emme olleet ensimmäiset arkeologit paikalla, vaan jo 1890-luvulla arkeologeja tai muinaistieteellisiä tutkijoita on kiinnostanut Rauman luostarin paikka. Ja Hjalmar Appelgren on vuonna 1891 kaivanut sekä kirkon itäpuolelta ja sitten pohjoispuolelta. Itäpuolelta hän ei löytänyt yhtään mitään ja pohjoispuolella hän on ainakin kartan mukaan löytänyt kartassa näkyviä kivijalkoja ja rakennuksia näillä kaivauksilla. Tämä on sinänsä mielenkiintoinen vanha arkeologia, että tämä on tapahtunut noin 130 vuotta sitten. Se on aikaa, mitä nykyään jo kaivetaan arkeologisesti jossain paikoissa. Ja tietysti tiede kehittyy. Meidän pitää myöskin ajatella, että millä metodeilla ja millä tavoin on 1890-luvulla kaivettu. Varmasti on kaivettu hyvin, mutta arkistoinnissa olisi ollut parantamisen varaa. Eli meillä on olemassa enää tästä vuoden 1891 kaivauksista tämä kartta ja löydöt museovirastolla. Walter Höökmanilta sen sijaan on olemassa vuodelta 1995 kaivauskertomus, mutta ei karttoja eikä löytöjä, joten ollaan pienten purojen äärellä, mutta tiedetään kuitenkin, että herrat on siellä kaivaneet. Ja mitä sitten, tässä on ihanat rakennukset selvästi piirretty. He ovat siis kaivaneet nurmen pois, ensin Hjalmar Appelgren, ja hän on kartoittanut nämä rakennukset, ja sitten Walter Höökman, ainakin kun yrittää päätellä sitä kaivauskertomusta, niin hän on todennäköisesti tämän CE-rakennuksen täältä kaivanut sitten tarkemmin muutaman vuosi myöhemmin. Ja koska tämä on ollut silloin ihan puhdas tutkimuskaivaus, eikä mikään sanoa, että siinä olisi rakennettu, niin todennäköisesti nämä on tosiaan kaivettu nämä rauniot esiin ja sen jälkeen peitetty. Mutta kumpikaan, sekä Appelgren että Höökman, ovat tulleet siihen tulokseen, että nämä eivät olleet luostarin rakennuksia. Walter Höökman myöhemmin 1900-luvun alussa kirjoittaa muun muassa, että hän on tutkinut kuninkaallisen hevossiittolan rakennuksia ja hän perustaa tämän siihen, että hän oli muun muassa 13 rahalöytöä, jos näköjään listattuna nyt 12, mutta niistä suurin osa on ajoittunut ne rahat tuonne 1500-luvun loppupuolelle, eli luostaria myöhäisempään aikaan. Myös Höökman löysi muutaman myöhäisemmän rahan ja sitten hän on tänne raporttiin kirjoittanut, että nämä perustukset olivat niin heppoisia, että ne eivät voineet mitenkään olla luostarin perustuksia.
sitten oikeastaan näistä kahdesta, ja varsinkin tämä Walter Höökmanin Rauman historiasta 1907, kun hän kirjoittanut, että siinä oli vain kuninkaisen hevossittuja rakennuksia, ei löytynyt luostaria, niin on jäänyt jotenkin Raumalle ja tutkimuksiin sellainen ilmaisu vaan, että sanotaan aina, että luostarin paikkaa ei tiedetä. Nyt sitten kun itse kävin sieltä kaivamassa ja kohta päästään tähän, että mitä kaikkea siitä luostarista oli jäljellä, mutta nyt sitten voi tätä vähän kyseenalaistaa, että onhan ensinnäkin rakennukset voinut olla pidempään aikaan käytössä, sieltä on vaan löytynyt se vähän myöhäisempi vaihe. Ja myös tämä heppoisuusperiaate, nyt kun on 80-luvulla kaivettu Tjökkarin luostarilla ja muun muassa 2000-luvun alussa Naantalin luostarilla, niin ainakin Naantalin luostarilla kyllä tuli heppoisia kiviperustuksia, eikä välttämättä mitään kaksimetrisiä muureja, niin kuin ne kirkot siinä tai kirkko siinä ympärillä on. Eli se mahdollisuus, että nämä rakennukset voisivat olla ainakin osittain olleet ollut jo silloin luostarin aikaan käytössä, niin on olemassa. Jos tältä kartalta siirrytään sitten nykyaikaan, se tulee näköjään meille uudestaan. Sitten saadaan tänne tämmöinen taas modernimpi ilmakuva, jossa nyt hiukan vääristyy mittakaava, mutta siellä on nämä Appelgrenin rakennukset. Nyt siihen on hahmoteltu ja sitten täällä on meidän kaivausalue täällä kirkkoon tuolla ja vähän kuvasta ulkopuolelle ja täällä on luostarin kadun reuna. Käännetään vähän kuvakulmaa ja nyt saa pinnistää kaiken mielikuvituksensa siirtyä keskiaikaan seisomaan tänne vihreälle kumpareelle, jossa kartan mukaan on rakennuksia. Siinä voi nyt sitten kuvitella seisovan jonkun todennäköisesti puurakennuksen. Kuvitetaan aita tuosta pois. Aita on rakennettu 70-luvulla. Tässä on tänne jyrkkä rinne, joka laskee tähän alas muutaman metrin. Ja 1400-luvulla tässä jossain kuvan alareunassa on myöskin ollut meri. Jos ei aivan tässä, niin sitten se on ollut muutaman metrin jo kauempana, mutta toi on ollut semmoista vesijättömaata, rantavyöhykettä, johon ei ole hyvä luu rakentaa, mutta äärimmäisen hyvä seistä tuolla kalliolla ja heittää kaikki rojut sinne rantakosteikkoon. Ja itse asiassa tämä musta maa tässä on se meidän arkeologinen aare, arkku, mikä tässä näkyy. Eli tämä on sellaista maata, mitä on ainakin nyt mun tulkinnan mukaan dumpattu tuolta ylempää tähän alas. Ja siinä on tunkio ja se on aivan mahtava tunkio. Se, minkä takia mä pystyn sanomaan, että se on tunkio, oli jo ihan ensimmäinen havainto meillä siellä kaivauksilla, että se maa oli välillä pelkkää eläinten luuta. Se ei välttämättä ollut enää maata ollenkaan, vaan siinä otti ämpärillisen maata ämpäriin ja kaatoi sen seulaa ja sai 2/3 ämpärillistä eläinten luita talteen. Joten mikään muu, se on eläinten hautausmaa, niin se on tunkio ihan näistä eläinten luista päätellen. Ja jo tämä itsessään, mä olen pistänyt tuonne tuommoisen luvun itselleni itse asiassa muistiin, tämä 9 kiloa kuutiometrillä maata. Mä tein pientä vertailevaa tutkimusta muun muassa esimerkiksi näihin meidän torikaivauksiin ja muutamiin muihin aikaisemmin tehtyihin historiallisena kaupunkikaivauksiin, jossa luuta on kerätty ehkä noin 300 grammaa per kuutiometri maata tai 0,5 kiloa per kuutiometri maata, ja täällä tämä oli tosiaan noin 9 kiloa, mikä nyt sinänsä kerro mitään, mutta sitten verrattuna näihin muihin, niin sitä vaan luuta tuli ja meillä oli pakettiautolla, joka aamu ajettiin Raumalle Turusta ja joka iltapäivä meillä oli Alkon pahvilaatikoita 5-15 täynnä eläinten luita mukana. Ja näistä sitten osa on jo lähetetty osteologiseen analyysiin, eli luututkija käy jo kaikisen luun sieltä läpi saadakseen selville, että mitä eläimiä siellä on, mitä ruhon osia siellä on ja muuta vastaavaa. Tämä tutkimus on vielä kesken, mutta mä sain tuosta meidän osteologilta Auli Bloyerilta jo vähän ennakkotietoja, että mitä siellä on. Ja
Olli Bloyer on tutkinut myös hyvin paljon keskiaikaisia kaupunkiaineistoja ja muun muassa myös Laantalin luostarin kaivausaineistoa. Ja hän pystyy nyt jo sanomaan, että ensinnäkin tämä on lajistoltaan jossain määrin erilainen kuin esimerkiksi keskiaikainen kaupunkimateriaali. Ja tässä on myös erilaiset lajit jossain määrin kuin Naantalin luostarissa. Sen tarkemmin mä en nyt osaa sanoa, että mitä ne juuri nyt merkitsee, mutta tämä on niin kuin erilainen luu ja luuaineisto. Siellä on muun muassa tämmöiset peruskotieläimet sikaa, nautaa ja lammasta. Mutta sitten siellä on paljon hylkeenluita. Ja sitten löytyy jänistä, oravaa, rottia, kissaa, koiraa ja paljon, hyvin paljon kalaa. Kalanluita, jotka oli säilynyt paikoin myös hyvin, todella hyvin. Ja tässä on tämmöinen yksi kuva, mikä on otettu ihan siitä maasta. Ja siinä oikeastaan myös mitään muuta olekaan kuin kalanruotoa, kalan suomuja, kalan nikamia jossain. Ja myös kalan suomuista ja nikamista pystyy määrittämään sen lajiston, että mitä siellä on. Ja jo sitten tarkempi tämä luuaineiston tutkiminen antaa meille kuvaa keskiaikaisesta ruokavaliosta, ehkä tarkentaa sitä jotenkin varsinkin Rauman luostarin osalta. Täältä pystytään näkemään sitten, kun sitä ruvetaan vetämään yhteen, että onko esimerkiksi paljon tuotu kuivattuna jotain Atlantin turskaa vai onko täällä oltu ihan oman Itämeren kalan varassa ja paljon tämmöisiä muita pieniä yksityiskohtia. Ja kalahan nyt varsinkin oli keskiaikainen juttu. Keskiajalla oli paastopäiviä ja se tarkoitti silloin sitä, että lihaa ei saanut syödä, mutta kala oli ok. Joten kalaa löytyy. Kalaa on syöty, mutta arkeologisessa materiaalissa sitä ei aina löydy, koska se on niin pientä ja sitten se myös maatuu helpommin. Mutta mä veikkaan, että kun me saadaan tämä luuanalyysikin tehtyä, niin sitten siitäkin saa taas yhden luennon tai vaikka 5 aikaiseksi, kun näitä pystytään tarkemmin tarkastelemaan. Sen vielä sanon tuosta luumateriaalista, että siellä on jo havaittavissa se, että siellä on sekä niin sanottua teurasjätettä että ruokajätettä. Eli eri ruhon osat kertoo tietysti, että jos sulla on pelkästään löytyisi vaikka hyvää sisäfilepalaa ja muuta keskiosia, niin silloin on niin sanottua ruokajätettä, ja jos on paljon sorkkia ja kalloja, niin se on sitten enemmän sitä teurasjätettä, ja jotkut osat ruhosta voidaan myös määrittää vielä esimerkiksi nahan työstöön liittyväksi jätteeksi. Ja näyttää siltä, että tässä meidän tunkiolla nyt ainakin on niin kuin kaikkia osia, eli todennäköisesti eläimiä on teurastettu jossain tässä lähellä, eikä niin, että luostari olisi saanut vaan jotkut tietyt lihapalat sinne keittiönsä. Se, mitä tosiaan tätä luuta sieltä kaivettiin, niin toinen, mitä kaivettiin suhteessa, teidän pitää vain luottaa arkeologin sanaan. Itsekin olen nyt 15 vuotta kaivannut, no silloin 13, mutta siinä niin kuin, ja siinä kaivassa, että ei tällaista materiaalia ole missään, että sitä niin kuin, myös pientä metalliesineistöä tuli aivan valtavasti, ja tässä on vain esimerkkejä joitain. Siellä on lukkoja, tulusrautaa, pinsettejä, avaimia usea erilaisia, kynttilänpidikkeitä, hevosen kenkänauloja, vaatehakasia, myös muutama sormus, nauloja, neuloja, kaikkea mahdollista. Pientä semmoista oikein niin kuin selvästi tavallaan tunnistettavaa esineistöä. Yleensä arkeologiset metalliesineet koostuu pitkälti rautanauloista, jostain ovenheloista ja muista semmoisista isoista rumista rautakökkäreistä, mutta täältä saatiin esiin koko ajan näitä ihan tunnistettavia, ihania pieniä esineitä. Näihin mä en perehdy nyt sen enempää, koska meillä on monia muitakin metalliesineitä, jotka on nyt varsinkin luostarin kannalta olennaisempia. Mutta kurkataan pikaisesti. Tietysti tunkiolta löytyy myös astiajätettä, mutta keramiikkaa muun muassa tosi vähän verrattuna esimerkiksi siihen luun määrään. Sen tutkimus on vielä kesken, mutta lasiesineet sen sijaan on käyty läpi. Lasiastioiden pienet sirut. Ne on
Jori Hakren Helsingin yliopistosta, Suomen arkeologinen lasikuru. Hän on käynyt ne läpi ja määrittänyt sieltä paljon erinäköisiä 1400-luvulle ajoittuvia lasipikareita ja lasiastioiden palasia. Niitä on täällä alakulmassa. Ja ne ei näytä nyt välttämättä kauhean hienoilta, koska lasi rupeaa reagoimaan maassa. Muuttuu muun muassa joku lasi tämmöiseksi aivan ruskeaksi, tunnistamattomaksi. Muuten se hilseilee tälläin öljymäisesti tai vähän sateenkaariväreissä, mutta aikanaan nämä on ollut kyllä ihan kirkkaita ja kauneita sinistä lasia, vihertävää lasia. Muun muassa tuossa on kaksi pientä palaa sinisestä keilapikarista, ja toistaiseksi muistaakseni toista tätä astiatyyppiä keskiaikaisesta lasista. Täällä sitten on ikkunalasia, mikä onkin taas oikeastaan mielenkiintoisempi suorastaan kuin toi lasiastiasto. Eli siinä kun me kaivettiin, niin mulla itsellä varsinkin tuli välillä sillä mieleen, että ei tämä voi nyt olla keskiaikaa, täällä on niin paljon ikkunalasia. Täällä on niin paljon ikkunalasia, että ei tämä voi olla keskiaikaa. Mutta sitten se kaikki oli, ja sitten Jorikin sitä sitten lohdutti minulle, että ollaan kirkon vieressä, että se ei sinänsä ole ihmeellistä. Mutta ikkunalasit on ollut 1400-luvulla oikeastaan ainoastaan suomalaisissa kirkoissa. Et edes niin kuin kuninkaallisilla tai rikkailla aatelisilla ei välttämättä ole ollut vielä 1400-luvulla lasiikkunoita, vaan ne on ollut ainoastaan kirkoissa. Ja se on ollut hyvin kallista tavaraa. Ja tietysti tuonut sitten valoa kirkkoihin. Ikkunat ei tietenkään ole ollut mitään niin valtavia kuin ne nykyään on. Ja näitäkin tarkemmin tutkimalla pystytään havaitsemaan erinäköisiä, että miten, millaisista pienistä ruuduista ne ikkunat on tehty. Eli tässäkinhän tänne muutaman sentin mittainen pala, mutta ne kaikki reunat on muotoiltu ja se on sitten isompi ikkuna koostettu tuommoisista pienistä kolmiomaisista tai rompimaisista palasista. Tuolla lukeekin taas vähän itsellekin muistiin, eli välttämättä meillä ei ole aineistossa yhtään ristiä tai muuta sellaista niin kuin selkeän kirkollista asiaa, mikä niin kuin heti liitettäisiin kirkkoon, mutta seuraavat diat, mitä tulette näkemään, niin on kyllä sellaista materiaalia, mikä on aina liitettävissä helposti kirkolliseen elämään ja tässä Rauman tapauksessa luostarikontekstiin. Tietyt yksittäiset esineet ei välttämättä kertoisi yhtään mitään, tai niistä olisi yhdestä esineestä vaikea vetää johtopäätöstä siitä, että ollaan luostarin jätteissä, mutta sitten kun nämä kaikki yhdistetään, niin mitään muuta vaihtoehtoa ei oikeastaan ole. Meitä tietysti auttaa tulkinnassa se, että me tiedetään, että me ollaan siinä kirkon vieressä, ja me tiedetään, että keskiaikainen kaupunki on siellä toisella puolella. Mutta vaikka meillä ei olisi tätä maantieteellistä tietoa eikä tätä kirkkoa, niin nämä olisi silti jossain vaiheessa joku arkeologi kyllä vetänyt yhteen, että nyt ollaan jossain kirkollisen elämän piirissä. Meiltä tuli aivan valtavasti kolikoita. Noin, mä aina pyöristän sen 100, koska se kuulostaa niin kivalta pyöreältä luvulta. Näin pienelle kaivausalueelle tuo määrä on aivan valtava. Niitä kanssa tuli niinku useita, välillä kymmeniä päivässä, kun siellä kaivettiin. On siihen totuttu, että saattaa tulla yksi raha silloin tällöin vastaan. Mutta täällä meillä sitten tässä tunkiolla oli niitä noin 100. Valtaosa niistä oli tällaisia ruotsalaisia hopeaprakteaatteja, eli ne on sellaista hyvin ohutta hopealevyä, mikä on lyöty vain toiselta puolelta. Nykyaikainen kolikko on kaksipuolinen, mutta nämä prakteaatit on lyöty vain toiselta puolelta. Ja tämän materiaalin on määritellyt meille Frida Ernstein, joka juuri tällä viikolla on tainnut pistää väitöskirjansa Suomen keskiaikaisista rahoista esitarkastukseen. Hän on nyt sitten myös katsonut nämä meidän keskiaikaiset rahat läpi ja kertonut minulle sitten kaikkia viisaita tulkintoja näistä rahoista. Se niin kuin selvin ja mukavin, mikä näistä rahoista saadaan, on ajoitus. Eli meidän tunkio, täällä on
meidän tämmöinen kaavio, missä siniset ja vihreät palkit on meidän tunkiolta. Ja mä olen ympyrännyt täältä sen ajanjakson, jolloin se luostari on ollut pystyssä, joten niin tuostakin jo visuaalisesti voi havaita, että me olemme aika hyvin siinä tunkion kanssa siinä luostarin ajassa, eikä esimerkiksi 1700-luvulla, ei edes 1600-luvulla, vaan se kaikki materiaali, mikä sieltä löytyy, on oikeastaan puhtaasti keskiaikaista. Frida, kun sen katsoi nämä rahat ensin läpi, niin hän sanoi ensimmäiseksi, että tämä on niin kuin kirkkomateriaali, eli tämmöisiä prakteatteja löytyy hyvin paljon keskiaikaisten kirkkojen lattioiden alta ja niiden yhteydestä. Ja niitä tiedetään, tai todennäköisesti niitä löytyy muun muassa sen takia kirkkojen lattioiden alta, että katolisessa uskossa, kun on käyty eri alttareilla rukoilemassa, niin on sitten siinä samalla myös saatettu uhrata muun muassa rahaa sinne alttarille tai jopa sinne kirkon lattiaan. Ja jo sinänsä itsessään nämä pienet rahat voi olla tällaista uhrikäytäntöä, mutta meidän materiaalissa oli myös esimerkkejä siitä, että niitä pieniä rahoja on muun muassa litistetty näin puoliksi tai sitten liiskattu niin kuin, tasaisemmaksi tai sitten siellä on reiitettyjä kappaleita ja kaikki tämmöinen rahan rutisteleminen ja muu liitetään myös tähän uhraamiseen muun muassa niin, että kun se ensin litistetään se raha, niin siitä otetaan tavallaan se rahan arvo pois ja sitten sen jälkeen, vaikka se rahallinen arvo siitä häviää, niin se itse sitten saattaa tietysti saada tämmöisen merkityksellisemmän uskonnollisen arvon, tähän uhraukseen liittyvän arvon se raha. Mutta näitä on enemmänkin kuin tämä kuvissa olevat kolme kappaletta ja nämä oli nyt semmoiset, että Suomesta tunnetaan joitakuita muita, mutta ei näin montaa kerralla. Että olisi tällaisia litisteltyjä ja taiteltuja rahoja. Näistä ruotsalaisista rahoista, näitä lyöntipaikkoja tiedetään, se ei tietenkään tarkoita sitä, että se raha olisi juuri sieltä tullut suoraan Raumalle, mutta niitä määritellään yleensä näiden lyöntipaikkojen mukaan. Ja meidän rahat on muun muassa Tukholmasta, Västeråsissa ja Söderköpingissä lyötyjä. Ja ruotsalaiset rahathan sinänsä keskiaikaisessa Suomessa se on se kotimainen valuutta siinä vaiheessa. Ja sitä liikkuu tietysti myös Suomen puolella. Mutta meidän materiaalissa oli sitten myös kaukaisempia yksilöitä, joista tuossa nyt kartta kuvaa keskiaikaisia fransiskaaniluostareita Skandinaviassa ja Suomessa. Täältä on jätetty Saksan ja Puolan rannikko tähän karttaan niin kuin merkitsemättä, koska ne kaikki pallurat eivät olisi mahtuneet tähän. Eli se luostariverkosto tiivistyy mitä etelämmästä tuonne Eurooppaan mennään. Täällä voidaan sitten nähdä Itämeren itäpuolella, miten on harvemmin, ja Rauma itse asiassa sitten sattuu olemaankin kaikista pohjoisin fransiskaaniluostari keskiajalla. Näitä rahoja, nämä rahatkin omalta osaltaan sitten kertoo esimerkiksi verkostoista, joita tällä luostarilla on ollut tai kaupankäynnillä, mutta todennäköisesti ihan on sekä munkit liikkuneet että pyhinvaeltajat liikkuneet ja tavara tietysti muutenkin, varsinkin Itämeren ympäristössä, että se, että löytyy vaikka stettingiläinen raha tuosta Itämeren eteläreunalta, niin tänne tullut, niin se ei ole mikään yllätys, koska kaikki tavara on liikkunut. Myös ne keramiikat ja lasit, mitkä oli pari kuvaa aikaisemmin, on tullut Pohjois-Saksasta ja muualta. Yleensä merta pitkin kaupan mukana. Yksi, minkä tunnistus varmistui eilen, joten olette nyt aivan uuden äärellä, niin täällä meillä on tanskalaisen Hansin mutta Norjassa Trondheimissa, eli silloisessa Nidarosissa lyöty raha, ja Trondheimen tuolla siellä ei ole ollut fransiskaaniluostaria, mutta siellä on ollut sitten, tai siellä on edelleenkin tämä tuomiokirkko, mikä on varsinkin keskiajalla ollut Pohjoismaiden tällainen
the pyhiinvaelluspaikka, mihin on tehty paljon pyhiinvaellusreissuja. Niin jos ei kauppa yhdistä näitä rahoja ja liikennettä, niin tietysti luostarielämässä kun ollaan, niin myös pyhiinvaellusreitit tuo ihmisiä, tietoa, tavaraa ja muuta paikasta toiseen. Toi meri on ylipäätänsä keskiajalla ollut semmoinen, että aina ajatellaan, että Suomi on sen takapajula, mutta itse asiassa meillä on ollut aivan samat muotivillitykset ja kaikki on ollut saatavilla kuin tässä merenrannalla. Ollaan oltu ainakin Suomessakin rannikkokaupungeissa. Joku Tampere onkin sitten vähän eri asia, mutta meri on niin kuin yhdistänyt kyllä kaikki sen äärellä asuvat ja myös sen yli, eli kaukaisin kolikko, mikä me tiedetään meidän aineistosta, on Brabantista ja vielä niinkin eksoottisesti, eli se on Carlos V, eli espanjalaisen kuninkaan siltä ajalta, kun Hollanti on kuulunut Espanjaan, että se on sieltä, se ei nyt kartalleensa, kartta loppuu kesken, mutta tuolta Hollannin ja Belgian rajamailta tullut. Ja se kertoo myös siitä, että kauppaa on ja liikennettä tulee myös tuolta Tanskan salmien läpi Pohjanmereltä. Jos rahat sinänsä antaa meille ajoituksen ja kertoo ehkä yhteyksistä ja jonkun verran myös siitä uskonnollisesta elämästä, niin sitten seuraavat esinetyypit onkin sellaisia, jotka on hyvin sellaisia kirkollisia, ainakin nyt tässä yhteydessä, mikä meillä on. Täällä meidän materiaalissa on yli 10 meripihkahelmeä ja luuhelmeä ja muutama kivihelmi, josta yksi on tämmöinen musta kivihiili, gagaattihelmi. Ja tässä yhteydessä ne voidaan hyvin, hyvin helposti yhdistää tähän katolisen rukousnauhan kulttuuriin. Eli todennäköisesti nuo meripihkahelmet, mä en ole nyt rukousnauhojen asiantuntija, pyydän anteeksi, jos se on väärin, mutta siinä on aina, joka tietyssä välissä on eri kokoinen tai eri värinen helmi, mikä rytmittää sitä rukousta, niin näitä todennäköisesti nämä meripihkahelmet on ollut aina niitä vähän isompia eri värisiä ja sitten mahdollisesti luisia helmiä siinä välissä. Myös meripihkahelmet on tuotu tietysti nyt Itämeren piiristä, se ei ole niin eksottista, että meillä on meripihkaa, kun esimerkiksi jostain Afrikan rannikolta löytyy meripihkaa, joka on Itämereltä. Ja mä pistin sen otsikon, kun keksin tuossa eilen illalla, että tämähän on loistavaa, että mä saan ensinnäkin pistettyä kuvan tästä meidän sormustimesta tänne. Eli rukoile ja tee työtä on tämmöinen varmaan monelle koulussakin opetettu tällainen luostareihin ja liitettävä sanonta. Eli meillä on myöskin erinäköisiä käsityön merkkejä. Niitä neuloja on useampia, ihan metallisia. Näitä sormustimiakin on muutama. Meillä on saksia ja muuta. Ihan tämmöistä normaali käsityötavaraa, jota meinasin sanoa tätitavaraksi, mutta sitten mietin, että me ollaan kyllä nyt Fransiskaaniluostarissa, että todennäköisesti ihan miesten käytössä ollut tässä luostarissa. Kuinka paljon mulla aikaa onhan mulla vielä? Sitten on yksi näistä meidän, tai joo, voisi sanoa näitä sensaatiolöytöjä tai niiden määrä varsinkin. Kirjankuva ei ole, kirja ei ole meiltä löytynyt, eli nahka ja paperi ei tuolla maassa säily, paitsi tietyissä oloissa, mutta Rauman oloissa nyt mikään orgaaninen ei siellä kuivassa hiekkamaassa säily. Mutta meillä on useita varmoja kirjansolkia tai kirjanosia, noin 10. Ja sitten sen vähän vähemmän koristeellisia, mutta hyvin sen tyyppisiä mahdollisia kirjansolkia on noin 20. Kaikki erilaisia, todennäköisesti ainakin tietysti kirjassa voi olla useampia erinäköisiä heloja, mutta silti useammasta kuin yhdestä, melkein varmaan 10 kirjasta on erinäköisiä metalliheloja ja näitä solkia. Eli keskiaikainen kirja on yleensä suljettu jonkinnäköisin soljin, että se pysyy kiinni. Ja tässä on muutama ihan kirjan solki ja sitten tuossa on oikein nätti tällainen kulmakoriste, niin kuin tuollakin on. Ja sitten
näitä erinäköisiä, mitkä tässä yhteydessä on ainakin helppo, että no okei, mahdollisesti tämäkin on sitten kirjansulkija, mahdollisesti tämäkin on kirjankoriste, niin näitä on hyvin paljon. Naantalin luostarilla, kun on kaivettu 2005, niin sieltä tunnetaan yksi kirjansolki. Ja meillä on nyt tässä yhdessä kulmassa sitten useita. Sitä, mitä nämä tekee, samoin kuin oikeastaan nuo kolikot, että mitä ne tekee siellä tunkiolla, niin se on sitten hyvä kysymys ja sitä voidaan pohtia ja varmasti pohditaan pitkään. Yksi mahdollisuus on se, että siinä vaiheessa, kun tämä luostari on muutettu kuninkaan kartanoksi, niin siellä on siivottu ja sitä tavaraa on heitetty sinne tunkiolle, mutta osa siitä tavarasta on niin syvällä siellä ja hyvin puhtaasti siinä 1400-luvun yhteydessä, että se kaikki ei voi olla siitä ajalta, kun joku on sitten siivonnut vanhan luostarin asiat pois rakentaakseen vähän paremman kuninkaan kartanon. Mutta vuonna 2017 sattui olemaan reformaatio 500-vuotisjuhlavuosi, joten siinä ei niin kuin välttynyt semmoiselta mielikuvalta, että nyt on katoliset vääräuskoiset kirjat, heitetään, ne poltetaan roviolla tyyppisesti. Se on tietysti nyt aika tämmöinen suoraan sanottu, mutta se on hyvin mysteeri, että mitä nämä kirjan osat tekee täällä, koska keskiaikainen kirja on ollut hyvin kallis. Jonkun luostarin kirjasto, koko kirjasto on voinut koostua vaikka 10 kirjasta, ja siinä on ollut jo kiinni omaisuus. Et onko nämä kirjansoljet joutuneet sinne tunkiolle niiden kirjojen mukana, vai onko sitten esimerkiksi tehty niin, että on vaihdettu osia kansiin ja jostain syystä heitetty nämä pois. Tämä ylipäätään tämä, että meillä on paljon metalliesineitä, on poikkeuksellinen arkeologisesti, koska yleensä sitten, niin kuin nykyäänkin kierrätetään, niin metallia on kierrätetty jo kautta aikain, eli yleensä rikkinäisiä metalliesineitä on sitten vaan sulatettu uudelleen ja niistä on tehty uusia. Niin tässäkin olisi ollut tietysti, jos nämä on jotain rikkinäisiä osia, niin olisi voitu uudelleen käyttää, mutta jostain syystä ne on heitetty tuonne meidät tunkiolle, mutta hyvä niin, meillä on paljon ainakin esitelmän aihetta ja kauniita kuvia. Näistäkin varmasti tullaan tekemään vielä tarkempaa tutkimusta. Näitä pystytään myöskin, nämä on yleensä muoteilla tehty, niin näille voi löytyä vastineita missä tahansa päin Eurooppaa esimerkiksi. Pysytään kirjallisessa kulttuurissa. Kirjoittaminen oli keskiajalla hyvin pitkälti kirkon ja luostareiden vastuulla. Kirjoitustaito oli harvalla ja luostarit on ollut niitä ennen kirjapainoa, niitä paikkoja, joissa kirjoja on kopioitu ja tehty myös muiden käyttöön. Ja kirjoista päästäänkin kirjoitusvälineisiin, joita meillä on myös siellä tunkiolla. Erinäköisiä metallipuikkoja, jotka voi olla todennäköisesti tämmöisen kirjoituspuikon, eli tyyluksen kärkiä. Eli silloin on tehty vahataululle kirjoituksia semmoisella terävällä metallipuikolla. Ja tuossa luisena tämmöinen koristeltu versio myös todennäköisesti on tämmöisen kirjoituspuikon pää. Ja näitä ei ole vielä tutkittu tarkasti, mutta täällä on myös mahdollisesti, että meillä on sen yhden tyyppisen mustekynän kärkiä jo olemassa. Hyvin pitkälti tietysti on kirjoitettu sulkakynillä, joista meille ei ole jäänyt mitään. Mutta sitten on näitä yllätyksiä, joita tuli, tai itsekään en, mä olen siis esineet luetteloidessani kirjannut vaan, että jonkinnäköinen hioinkivi, jotain hohkakiveä, vähän semmoinen, että tarviiko tämmöistä edes nyt säästää, että tämä on vähän kummallinen ja heitetäänkö pois, no otetaan talteen. Eli tässä on tämmöinen käteen sopiva, se on sellaista kevyttä kiveä ja se yksi pinta on aivan sileäksi hioutunut. Ja kun harrastin ihan lukemista, luin Naantalin luostarista kirjoitettua kirjaa, niin siellä Janne Harjula, joka tutkii kirjoittamista ja kirjoitusvälineitä, oli kirjoittanut tämmöisestä Naantalin luostarin ehtoollisleipälautasessa olevasta kuvasta, jossa on luostariveli Jöns Budde kuvattu 1400-luvulla. Ja hänen kaulassaan roikkuu tällainen esine. Ja Janne Harjula tässä artikkelissaan sitten tuo esille, että mahdollisesti tämä
kaulassa roikkuva esine on tällainen hioinkivi, joka liittyy olennaisesti kirjoittamiseen. Eli hohkokivestä tehty ja hioinkiviä on käytetty siihen, että pergamentti on sitten viimeistelty vielä juuri ennen, mä nyt en tiedä onko se karhennettu vai silotettu juuri ennen kuin siihen on ruvettu sitten kirjoittamaan. Mutta tästä ihan pienestä tai epämääräisestä kivestä, jossa sattui olemaan yksi sileä pinta ja sopii kyllä tosi hyvin käteen, niin päästiin tämmöiseen Naantalin kirkon kultalautaseen. Ja samalla vuosisadalla ollaan ja tämäkin tosiaan siihen kirjoittamiseen liittyy. Ja tässä artikkelissa, Janne Harjulan artikkelissa myös kerrotaan, että todennäköisesti tämä on vielä, niin kuin tämä, jos tämä on tällainen hioinkivi, joka tässä kaulassa roikkuu, niin se on tässä vielä oikein statussymbolina, että tämä ihminen on kirjuri. Ja hänelle on sen sijaan, että olisi piirretty vaikka sulkakynä käteen, niin hänelle on pistetty tämä hioinkivi. Ei voisi välttämättä uskoa tästä mötikästä, että se on ollut semmoinen ehkä niin kuin yksi näistä arvokkaimmista löydöistä, mitä meillä tässäkin on kaikki näiden rahojen lisäksi, niin yhtäkkiä hohkakivinen hioin kirjoittamiseen. Sitten kun tätä tutkimusta on tehty tosiaan lähinnä vain luille tällä hetkellä, niin sieltäkin tuli yllätyksiä kaikkien kissojen, koirien ja hylkeiden lisäksi. Tässä on tämmöinen vähän mitättömän näköinen naudan kylkiluu, jota sitten Auli Bloyer oli katsonut ja sitten näyttänyt tuolla yliopistolle myös näitä kirjoituksia ja kirjoittamista tutkivalle Janne Harjulalle. Ja heidän mielestään, ja sitten kun sitä itsekin on kuvista katsonut, niin mä vähän vahvistan tuolta tuollaisia uurteita. Tämä on sama luu toiselta puolelta, toisella puolella vähän erinäköisiä. Ja tässä on mahdollisesti joku harjoitellut kirjoittamista. Tässä olisi tällainen minuskeli kirjaimiin kuuluva M mahdollisesti, jota on yritetty tai jota on kaiverrettu tähän luuhun. Ja se ihan samannäköistä tekstityyppiä on meillä tuolta tunkiolta tämmöinen pieni alle 2 sentin palanen jotain kalkkikiveä, johon on kaiverrettu kirjaimia. Siinä todennäköisesti on B, A ja N. Sen tarkemmin en osaa sanoa, että mitä siinä olisi lukenut ja mistä se on. Mutta meillä on sen kirjoittamisen ja kirjoitusvälineiden lisäksi meillä on täällä materiaalissa myös kirjoitusta, mikä on arkeologisessa materiaalissa myös hyvin harvinaista. Ja oikeastaan aika sympaattista ajatella, että joku on jollain veitsellä sitten riipustanut, harjoitellut näitä minuskelikirjaimia. Ja mun piti tietysti googlata tämä minuskeli, koska haluan tietää, mistä puhun. Eli se on yksi keskiaikainen kirjasin tyyppi. Ja kun googlasin, niin yksi ensimmäisiä hakuja, niin mulle tuli myöskin sitten tietoa Rauman vaakunasta, eli Rauman vaakunan R-kirjaimet on myös tätä samaa minuskelikirjasin tyyppiä, ja se perustuu keskiaikaiseen kaupungin sinettiin, jossa on ollut tämä R-kirjain. Eli taas liikutaan siellä 1400-luvulla. No ollaanko vielä kadonneen luostarin jäljillä vai ollaanko luostarin jäljillä? Ja kyllä itse nyt väittäisin, että ollaan luostarin jäljillä. Eli enää ei välttämättä ainakaan tarvitse sanoa, että me ei tiedetä, missä se luostari on, vaikka kaikki nyt ehkä tiennyt, että se on jossain siinä kirkon ympärillä ollut, niin ainakin jotain toimintaa on siinä kirkon pohjoispuolella varmasti ollut sen verran, että joko sekä luostarin aikaan on kehittynyt tunkiota ja sitten mahdollisesti loput tavarat siivottu sinne meidän entiselle kaivausalueelle. Sitten siinä vaiheessa, kun mahdollisesti näitä herrojen Högman ja Appelgren tutkimia rakennuksia on otettu uudelleen käyttöön. Ja tietysti se myös selittäisi sen, että 130 vuotta sitten ei ole löydetty tätä keskiaikaista materiaalia, jossa sattumoisin on siivottu tuosta sitten 1500-luvun puolivälissä pois. Mä pistin tämän kartan, jossa tosiaan nyt vaaleanpunaisella tai violetilla on nämä 1800-luvun havainnot ja sitten täällä on meidän nyt 2017 havaintoja, joista osa näistä kivialoista on todennäköisesti samoja kuin oli
on piirretty 1890-luvulla karttaan. Ja se nyt sitten saa tietysti arkeologin sormet syyhymään, kun lukee vielä sen olemassa olevan tekstin, jossa sanotaan, että kaivettiin esiin ja peitettiin. Täällä on avokalliota jossain paikoissa täällä kirkon ympärillä, mutta siellä on myös maata. No ainakin tässä oli vain maata ja nämä samat kivet tuli sieltä edelleen esiin. Eli mitä siinä on vielä siinä nurmen alla, mikä siinä kirkon pohjoispuolella on, mistä itsekin olen lapsena satoja kertoja juossut kaverin luokse ja luistinkentälle ja puihin kiipeilemään. Että siinä on yksi semmoinen meidän tuleva mahdollinen tutkimusvaihe, että me päästäisiin tuonne tekemään tänne maatutkaus, mikä voisi kertoa sen, että onko siellä mahdollisesti näitä kivijalkoja jäljellä. Ja jos niitä olisi, niin pääsisikö niitä joskus kaivamaan. Ennenkin itse tekisi mieli katsoa, että mitä siellä herroilta on jäänyt 1800-luvulla näkemättä ja löytämättä. Minä kiitän tähän ja melkein tunnin sain käytettyä toisen aikaa kysymyksille. Kiitos. Tuleeko Maijalle kysymyksiä? Tuntuu, että niin paljon materiaalit joutuu vaan pahtamaan eteenpäin. Mä voisin puhua teille toisen tunnin vielä. Mennäänkö siihen kuninkaan kartan vaiheeseen seuraavaksi? Tuleeko kenellekään mitään mieleen? Mä voisin ainakin kysyä semmoista, mietin tuossa kun kerroit näistä aikaisemmista tutkimuksista, niin sanoit, että nämä Högmanin tutkimusten esineet on kadoksissa. Mm. Mutta entäs sitten nämä Appelgrenin tutkimusten esineet, hänkään ei löytänyt oikein mitään, mikä olisi voitu suoraan keskiajalle ajoittaa, vaan enemmänkin sitten sitä kuninkaan kartanon aikaista. No hän on itse ajattanut vaan ne rahat ja ainakin on olemassa museoviraston arkistossa tämä muinaiskalupäiväkirjaote, jossa on listattu nämä esineet, niin todennäköisesti ne esineet on myös olemassa. Eli meillä on tiedossa se päänumero ja itse asiassa nämä rahat on käyty myös myöhemmin 90-luvulla läpi, mutta sitä muuta aineistoa ei ole, että se makaa siellä jossain kansallismuseon varastossa odottaa sitä päivää, kun mulla on aikaa mennä nekin katsomaan, että voiko sielläkin olla sitten nykyään keskiaikaiseksi tunnistettavaa aineistoa. Joo, mä en tunne Rauman museon varhaisia vaiheita, mutta tulee mieleen, että ei Högman ole sitten voinut Rauman museoon niitä. Onko kyselty? Ei, jos sitäkään ei ole nyt, että jo sen selvittäminen, että Appelgrenin raporttia ei ole niin kuin saatavilla, niin oli jo... jonkun selvitystyön aikaa, että katsotaan sitten, jos sitä väitöskirjaa rupeaa tekemään, niin sitten on varmasti aikaa kaikkeen. Joo. Sitä vaan kysyisin, että mistähän materiaalista sitten nämä luostarirakennukset oli tehty, kun ne oli niin hävinnyt, että niitä ei enää mistä oikein näy siellä. Oliko ne puusta tehty, että oli vain kivijalat vai miten se mahdollisesti? Jos esimerkiksi nämä rakennukset päätellen, tosiaan tämä on nyt ainoa tieto, mitä meillä on, mutta mä nyt itse ajattelisin, että nämä vois olla ainakin ihan tämmöisen niin kuin ihan yksinkertaisen kiviperustuksen kiviä, jolloin siinä olisi sitten päällä ihan hirsitalo. Ja tietysti se just, että muurattu rakennus olisi jo valmiiksi leveämpi, siinä olisi useampi kivikerta niin kuin joka suuntaan ja sitten olisi varmaan myöskin laastia ja muuta. Tietysti täältäkin on löytynyt kertomuksen mukaan laastia ja tiiltä, mutta veikkaisin, että ne rakennukset, jos ne olisi ollut jykevämpi, ne olisi piirretty myös jykevämmiksi ja sitten myöskin Högman ei olisi väheksynyt näitä tavallisten hirsitalojen perustuksia. Sitähän ei myöskään tiedä, mitä näiden alla on, koska he lopetti tähän ensimmäiseen kerrokseen tai ensimmäisiin rakenteisiin. Kun aloitit esitystä, niin kerroit, että nämä löydökset on herättänyt kansainvälistä huomioon, jopa kateutta. Mikä oli se, mikä siinä kiinnitti tämmöistä kansainvälistä huomioon, että oliko ne se esineistö vai tämä maantieteellinen sijainti täällä pohjoisessa tai mikä? Oikeastaan se... No sen takia se myöskin on herättänyt kansainvälistä huomiota, että itse menin kansainväliselle yleisölle näitä esittelemään, mutta se ylipäätään se, että tämän niin kuin
tämä kombinaatio, että näitä kaikkia on ja niitä on paljon. Ja sitten vielä arkeologisesti se, että mä pystyn puhumaan nyt 1400-luvun kerroksista, koska siinä on päällä sitten selkeästi 1500-1600-luvun kerrokset. Eli tämä on niin sanottu tämmöinen suljettu, ajallisesti suljettu konteksti, jossa niinku ei ole sit muuta, siellä ei ole niinku sekoittunut. Sitten pystytään myöskin niinku enemmän varmuudella johonkin tiettyyn esinetyyppiin, johon ei ole vaikka muuta ajoitusta, ja sanomaan nyt, että no okei, se löytyy. Et tässä on 10 selkeästi 1400-luvun esinettä, niin tämä 11:kin on niinku hyvin suurella todennäköisyydellä 1400-luvulta, eikä sitten myöhäisempi. Et kun se on niin sillai, tavallaan niin kuin arkkuun olisi laitettu ja kansi päälle, niin sinne ei ole voinut sitten 2000-luvun esineitä typahdella väliin. Ja varsinkin nyt tosiaan ruotsalaisten kollegojen kanssa on hiukan näistä keskusteltu. Joo, ja se on varmaan, kun aikaisemminhan mitä Raumalla on ollut näitä aika pieniä kaivauksia kuitenkin, niin keskiaikaista aineistoa on tullut esille loppujen lopuksi aika vähän. Ja se varmaan just johtuu suurelta osalta siitä, että kun se vanha kaupunki on ollut siinä samassa paikassa koko ajan, niin sieltä on todella vaikea löytää tämmöistä ihan selkeästi keskiaikaista kerrosta, että siihen on sitten päälle rakennettu ja sinne on sekoittunut nuorempaa tavaraa joukkoon. Kyllä. Ja tosiaan se, että tässä ei ole sit ollut 1700-1800-luvulla mitään taloja tai pihapiirejä päällä, vaan se on ollut sitä peltoa. Tietysti pellossakin on jotain asioita ja esineitä, mutta se on niinku säilynyt siellä useamman sadan vuoden niinku koskemattomana. Joo, ja se myös, että vaikka ensin ajattelin, että kun tässä nyt oli nämä, mitä aikaisemmin oli kaivettu, niin tuli mieleen, että jos ne on sitten dumpanneet ne kaivetut maat tänne, mutta se tietysti silloin sieltä löytyisi erilaisessa järjestyksessä kyllä, ne tavarat. Että nyt ne oli niin, että vanhimmat oli alhaalla ja nuorempi tavara ja oli. Ja sitten taas esimerkiksi just tässä kohtaa oli mä sain siis jälkikäteen vasta tämän kartan asemoitua, mutta sitten se tavallaan niin kuin se, että totta. Et sen takia tämä olikin erinäköinen kohta, että jos nämä on ollut jo esillä, että siinä oli erilaista maata päällä ja erinäköistä esineistöä juuri näiden kivien kohdalla täällä. Kiitos. Tähän liittyen juuri, että kuinka syvällä nämä sitten on, millaiset maakerrokset tuossa on päällä, että jos joku käy nyt siellä kaivelemassa pintaa, niin onko ne häirinnyt silloin sitten näitä mahdollisia löytöjä ja niitä maamassojen järjestyksiä? No tässä on tämä on tosi vaikea aina siis itsekin hahmottaa tämä kohta tässä. Eli tässä kun me, ennen kuin me on nythän tämä kaikki, mitä täällä jalkakäytävän alla, niin sitähän ei ole enää, se on kaivettu pois, mutta kun me aloitettiin, niin osa näistä kivistä tuli ihan niin, että siitä oli poistettu jalkakäytävän laatat ja tämmöinen perustushiekka, ja sitten siellä kivet pilkotti, ja samaten täällä kadun kohdalla. Tässä sitten sen sijaan täällä nyt menee se betoniaita 70-luvulta, niin täällä sitten tässä korkeusero on nyt niin, että siellä on niin kuin metri, että jos sä seisot aidan sisäpuolella, niin sä seisot yli metrin korkeammalla kuin se jalkakäytävä on, että siinä on niin kuin jotain maata tuotu myöskin sitä aitaa vasten. Tietysti tuo aita itsessään on jonkun verran rikkonut asioita, mutta ei tässäkään, niin kuin, täällä oli betonivalu tässä näiden kivien päällä, että ne on vaan siellä jätetty sinne alle sen verran, mitä on. Eli tässä on potentiaalia varsinkin täällä kohdilla, että täällä voi olla myöskin niin kuin 1900-luvulla tuotua maata vielä siinä päällä, joka suojaisi niitä vanhempia. Mutta se on tosi, tosi haastava, että tosiaan niin kuin kadun puolella oli ehkä 10 senttiä, ja nyt tuntuu, että sitten aidan sisäpuolella on yhtäkkiä metri maata, että mitä maata se sitten edes on, ja miten se aidan rakentaminen on siinä vaikuttanut sitten laidan sisäpuolella. Joo, tämä on myös hyvä tavallaan tarina tai opetus meille, jotka näiden suojelukysymysten kanssa on tekemisissä. Nimittäin tässä Rauman kohdalla oli niin, että kun nämä muinaisjäännösalueethan on meillä siinä muinaisjäännösrekisteriin rajattu, ja aina kun joku rakennushanke, maankäyttöhanke tulee, niin sitten katsotaan tietenkin, että osuuko se nyt sinne muinaisjäännösalueelle vai ollaanko semmoisella ulkopuolisella alueella, mikä jo on tuhoutunut. Ja Raumallakin oli ajateltu niin, että toi aita on niin kuin varmaan se, että aidan pohjoinen puoli, aidan ulkopuoli on sitä tuhoutunutta. Niin kuin Maija sanoi, niin tuollahan oli niitä sodan jälkeen rakennettu
omakotialuetta tuossa pohjoispuolella, ja siinä on se tosiaan varmaan, mikä on ollut luistinkenttänä. Hyvä luistinkenttä. Tosiaan Raumalla oli tilanne semmoinen, että se muinaisjäännösalueen raja meni aitaa pitkin. Ja silloin, kun tämä rakennushanke Rauman kaupungilta tuli, niin silloin vähän mietittiin, että onko tässä nyt tarpeen, että tämä ei ole muinaisjäännösalueella, ja tietenkin meitä myös vähän niin kuin velvoittaa muinaismuistolaki, eli laki tietenkin sanoo, että jos toimitaan muinaisjäännösalueella, niin silloin tutkimukset täytyy tehdä, mutta sitten täytyy vähän paremmin perustella, jos vaaditaan tutkimuksia myöskin muinaisjäännösalueen ulkopuolelle, ja tässähän tapauksessa, kun tämmöinen kadun parannus oli, niin Rauman kaupunkihan nämä tutkimukset maksoi. Joten siinä, niin kuin Maija sanoikin, että ensin tähän sovittiin vaan tästä valvonnasta. Eli ajateltiin, että silloin kun toi tie tai katu on tuohon rakennettu ja jalkakäytävä on perustettu, niin ajateltiin, että ehkä se kaikki on todellakin siitä jo tuhoutunut. Et voi olla, että joitakin vuosia sitten, puhutaan nyt vaikka 10 vuodesta, niin voi hyvin olla, että tämä olisi saanut mennä ilman mitään. Mutta toki tietenkin sitten, kun tätä valvontaa tehtiin ja nähtiin, että sieltä alkaa joka tapauksessa 1600-luvun löytöi tulla, niin silloinhan tietenkin sit se valvonta lopetettiin ja siirryttiin näihin tutkimuskaivauksiin. Mutta tämä kyllä niin kun kertoo siitä, että kyllä näillä on välillä hyvä saada vähän laajemmatkin alueet, ja vaikka se perimätieto kulkikin, että se on kokonaan tuhoutunut, niin ihan näin sitten ei kuitenkaan ollut. Ja tässäkin tosiaan hyvin kapea kaistella, että oikeastaan vaan se jalkakäytävän alue, eli täälläkin nämä kaikki värit ja muut merkkaa näitä, mitä me ollaan kaivettu, ja tämä valkoinen alue täällä oli sitten jo, siellä on kaukolämpöputkea ja muuta kaivantoa, että sitä ei sitten, siellä ei sitten enää ollut, tosin se on myöskin ollut sitten sitä jo selkeästi semmoista kosteikkoa, että siellä ei mitään välttämättä koskaan ole ollutkaan sitten. Anteeksi, menen vähän aiheen ulkopuolelle, mutta nyt hän on akuutti asia tämä vanhan Rauman suojelu, ja tämä Unescohan on reagoinut siihen. Että miten se liikekeskuksen mahdollinen kaavoitus esimerkiksi on kartoitettu, ja linkittyykö se, no lähellä ainakin on, tähän alueeseen? Kyllä se tuleva, en niin kuin muuten tiedä Unescosta tai muusta, mutta muinaisjäännösalueella se on aika lailla meren pohjaa rantavyöhykettä, se ainakin kartta-analyysien perusteella keskiaikaisen elämän ulkopuolella jo, mutta koskaan ei voi tietää. Joo, no näin on. Se on kyllä, kun se tulee kyllä sit sinne niin kuin vanhan kaupungin länsipuolelle. Ja toki tietysti se paikka, mihin sitä suunnitellaan, niin siinähän on se, siinä on ollut se vanha lyseo, ja nyt siinä on sitten ollut se Sokoksen entinen tavaratalo, että sehän on tulos niin kuin siihen, että se on kyllä jo aika voimakkaasti sitten kaivettu aikanaan, että jos siinä on jotain ollut, niin mä kyllä melkein epäilen, että se on kyllä sitten tuhottu siinä vaiheessa, kun tätä nykyistä rakennuskantaa on siihen rakennettu. Mutta tietenkin tässä nyt ehkä ei kannata niin ottaa kantaa siihen mikä se tilanne siellä nyt muuten on, kaavahan on nyt hyväksytty, mä ymmärtäisin, että siinä nyt vielä Unescon puolelta ehkä jotain selvityksiä tehdään, mutta saas nähdä. Nämä on aika pitkällisiä hankkeita ja asioita myös. No en usko, että tämmöistä, että kuitenkin ollaan sen verran kauempana, että tuossahan nyt näkyy vanha Rauma ja joki, niin sehän menee tuonne. Mutta tosiaan, että jos siellä on ollutkin, niin sitten se on kyllä tuhoutunut siinä vaiheessa, kun on viimeistään se tavaratalo, sehän on 70-luvulla siihen tullut, vai 60-luvun lopulla, mutta niin siinä vaiheessa mennyt. Onko vielä kysymys? Joo. Mitenkäs nuo tutkimukset on vielä vaiheessa, niin onko jotain paikkaa, mistä maallikko voi seurata niin kuin sen etenemistä, että onko jotain blogeja tai muuta?
Ei oikeastaan tutkimukset. Meillä niin kuin tämä kaivaus, varsinkin tämmöisessä pelastuskaivausprosessissa menee niin, että me tosiaan mennään ja kaivetaan ja sitten me tehdään tämä niin kuin lainmukainen tämä niin kuin tutkimusraportti, mikä on kyllä museoviraston sivuilta saatavissa, mutta muuten se sanotaan, että tutkimus on vaiheessa, niin se on ehkä enemmän niin kuin mun päässä ja unelmissa. Ja sitten se, että sitä luututkimusta tehdään ja näin, mutta et mitään semmoista niin kuin projektia ei tässä valitettavasti nyt ainakaan toistaiseksi ole, mutta raportti on kyllä, pitäisi ollahan kaiken kansan saatavilla, kunhan se vaan osaa löytää sieltä museoviraston syövereistä. Joo, mä sanoisin, että se on se kyppi.fi, mutta itse asiassa sitä kautta ei enää näitä uusia raportteja löydy, eli se on se museovirastoja.asiat ja jotakin. Mä voin sitä linkkiä jossain vaiheessa vaikka jakaa. Se on vähän semmoinen salainen vielä. Tai ei se ole salainen, mutta sitä ei ole kovasti mainostettu. Asiakirjat on hyvinkin julkisia, mutta niiden polku on välillä meistä riippumattomista syistä vaikea. Joo, näin on. Hyvä. Vielä saa kysyä, jos tulee kysymyksiä mieleen. Jos ei tule, niin kiitän teitä kaikkia. Tosiaan kahden viikon päästä me jatketaan niillä Köyliön asioilla ja sitten ollaan vähän nuoremmalla ajalla. Ja tosiaan mä toivon, että Maija tulee meille sitten vielä Turun torista kertomaan, mutta se on sitten oma luentonsa ja sitten täytyy varmaan pitää oikein luentosarja. Koska se voi olla, että jos huomattiin, että tuntikin tuossa viime viikolla oli aika vähän siihen hehtaariin. Joo, hyvä. Mutta kiitoksia. Kiitos.